No niin, nyt ollaan sitten täällä niin kuuluisan Tuntsan pupi. Jaha. Jaa, päivää. Päivää. Saako täällä vilimata? Saa vai. Okei, okay, kiva. Saako sisälläkin? Hän saa. Okei, okay. Joo, kiitoksia. Myytkö sä kahvia ollenkaan? Anteeksi? Myytkö sä kahvia ollenkaan? No kuule, hätätilassa, mutta okay. Siihen pitää laittaa vähän tätä valkoista kermaa. Ai jaa. Joo joo. Okei. Tää saattaa löytyä YouTubesta. Ruohotien Pehtori. No niin. Mulla on semmonen kanava, niin mä teen sinne. Pehtorillakin löytyy sitten. Mä oon täällä itse joskus poikasena niin käynyt hillassa tuolla. Tuosta Sallastahan mä oon kotosin, mutta ei nyt enää täällä asustella. Lintuhommia. Niin teillä on lintuhommia? Joo. Joo. Tää on tämmönen legendaarinen, tai ainakin kuuluisa paikka tämä. On, tämä on. Joo. Joo, tää Tuntsan pupihan on tämmönen legendaarinen. Legendaarinen pupi täällä ihan oikeasti keskellä ei mitään. Tuntsalla. Tuntsa erämaa alkaa tuosta ovelta melkein. Ja täällä on kai aika kova menon välillä päällä. Että nyt on päiväs aikaa, kun tässä niin ollaan, niin ei ole sillä lailla hirveästi ihmisiä, mutta tämmöisiä erämiehiä täällä liikkuu, niin kuin tuossa pihalla nyt näkyy. Ne tulee tänne talvella kelekoilla ja kesällä sitten varmaan mönkkäreillä ja autoilla. Kahvit sain kuitenkin tuossa, että siinä lukeekin kahvia ja vadelma munkki, vaikka ei sitten se meinasi, että ilman terästystä ei saisi. Siinä on asiakas heittänyt nuttunsa naulakko. Että tämmönen. Joo. Joo, kiitoksia vaan teille. Mä lähden jatkumaan. No niin, päivän jatkoa. YouTubesta löydät itses. No niin. Ruotien Pehtori. Joo, joo. Löytyy. Okei, hyvä, kiitoksia. Jaha, täällä nyt ollaan Naruskajoe. Vai hetkinen, tämä olikin. Niin, Naruskajoki tää on, joo. Ei Tuntsajoki. Täällä Tuntsan erämaa teillä ajellaan ja katellaan. Tässä tulee taas joki, pieni joki. Tämmönen. Näissä on nämä vesi on semmoista, että ei tarvitse keittääkö juopi. Sieltä voi suoraan ottaa.
Siellä on hyviä kalapaikkoja. Siitä varmaan saisi tammukkaa ja harri. Tuossakin olisi siitä harjusta varmaan tulisi ja mitä täällä kaikkia nieriä on. Mutta koskealta. Täällä pitäisi olla vähän erilainen auto. Millä liikkuu. Meidän on tieto huonoja ja apu kaukana. Täällä ei kännykkä ei toimi. Täällä ei yllä enää mitkään verkot.